Hyvää huomenta. Nyt aloitetaan aamusidet, käydään parturissa. Heti vähän freesimpi. Tähän romuun pitäisi saada nyt talveaikan moottori tehtyä. Täältä nyt lepäilee tosta, jos mä ajan nyt viimeiset kesän rippeet mitä on jäljellä, niin täällä vielä on 30 taas hallin pihassa. Sit kun aika näyttää siltä, että saadaan tuolta Friendin vesijätit pois, niin sit tää vaan tonne halliin ja siihen ruvetaan tekemään sitten vaihteisto, vaihtoa, moottorin vaihtoa, peräkaluston vaihtoa. Käytännössä kaikki menee uusiksi, että saa sen M104 setin sovitettua tonne. Mutta for the meanwhile mennään nyt tän halliin kasaamaan kone. Oli muuten, voin sanoa, että oli kallis. Kallis joku kuparitiistä, 35 €. Mitä helvettiä? Tää 33. Ei mitään, lähdetään niputtaa. Hyvää huomenta Vietnam. Täällä on se itse tän päivän prokkis. Eli tossa on M104.980. 3-litrainen suorakutonen moottori. Tästä on nyt putsattu kaikki nää kannenpulttien paikat. Mulla on tossa Mersun sisällä niin Etrasta haetut kovat pultit. Niin laitetaan kansi niillä kiinni. Täältä mun löytyy sitten kansi, mihin on tehty just plaanaus. Sinne vaihti Venavarren kumit ja sitten venttiilit, niin lasikuulla puhallettiin ja tarkastettiin. Lyödään kansi tänään nippuun tästä, niin päästään ainakin alkuun. Sitten tänne päätyy on kaikenlaisia moottorikoppia, niitä pitää maalaa vähän, koska mulla on semmonen tietty väriteema, minkä mä haluan. Mä serakauttaisin tän lohkokin mustaksi jo. Tää nyt ei ole ihan täydellinen, mutta ei tätä ihan hirveästi näe, niin tää on sentään vähän niinku semmonen clean, kun tää on musta ja serakoutissa on yli 1000 astetta lämmönkesto, niin toi pysyy sit niinku tavallaan fiksun näköisen. Et jos se vetää jollain paukkumaalilla, niin se rapisee sitten pikkuhiljaa pois, mut ton pitäis kestää. Nyt kun aloitettiin höpöttää, niin kurkataan tääkin. Tässä on nyt 37 DZ ZF, eli 6-vaihteinen E60 Bemarista otettu manuaalivaihteisto. Siihen on tehty muutoshitsaus, eli tähän on hitsattu Mersun kytkinkoppa, niin sit sen voi pultaa tuohon Mersun koneeseen, mikä on tuo M104. Eli tää on silleen niinku suht koht bolttis. Sitten samassa paketissa Oskar Björklundilta ostin setin, niin tässä on niinku SR, onko se 765 vai 675? Mun mielestä 765 kytkin. Ja sitten tossa on Black Smoken tekemä billetti vauhtipyörä. Sitten seuraavana listassa, niin täällä on Liettuasta Random Donovanille. Laitoin tilille vähän massia, niin Donovan shippasi mulle tän. Tässä on E34 M5 lukkoperä, eli LSD-perä. Tän pitäisi olla niinku tosi hyvä ja tosi kestävä. Mutta se mikä tässä on niinku ei tosi hyvä on toi fitmentti, eli toi pitää käytännössä toi takakelkka leikata kokonaan kahtia ja kiinnityspisteitä niin tavallaan mihin tulee tästä näin kiinni, niin niitä pitää vetää siitä takakelkasta taaksepäin. Eli aivan uskomaton projekti ja varmasti paljon yli mun taitotason, mutta ei mitään, tehdään vaan, niin kai se siitä sitten selviää. Mutta tosiaan jetit kun täältä lähtee pihalle nyt talvisäilöä kohtapuoliin, niin sitten otetaan auto sisään ja siihen mennessä mulla olisi niinku tavoitteena, että tää olisi valmis, niin sit me voitais tavallaan suoraan nostaa se vaan sinne Mersuun sisään se kone. Ja sit rupeat tekemään esimerkiksi ton sovitusta, siihen shifteriin, ton sovitusta, siihen vetarit, navat, kaikki tällaiset. Niin, joo, on taas otettu vähän enemmän kuin pystyy handlata niin hommaa itellä, mutta ei se mitään. Puuhaillaan tässä nyt. Ok, mulla on nyt setti tää valmiin. Täällä on kuvausvehkeet, ja tossa on kansi ja sylkkä. Ruvetaan nyt työstää. Mä aloitan nyt, että mä putsaan noi kaikki pinnat. Mä ajattelin, että mä käytän siihen niinku asetoniin, niin saa ihan kunnollista alkoholilla puhtaaksi. Vedetään ekan toi kansi minttiin, sit sen jälkeen toi pinta minttiin. Putsataan nämä kierteet vielä kerran. Koska mä luin jostain, että jos sulla on jotain nestettä tuolla kierteiden pohjalla, niin sit voi käydä silleen, että sinne tulee jotain painetta ja sit se halkaa sen lohkon. Niin puhalletaan ne kuivaksi vielä ja putsataan. Sitten varmaan kopperikäsketit, ne kalliit kamat, niin siihen kannentiivisteeseen. Sitten vaan kannentiivistä varmaan tohon. Ja sit mä ajattelin, että tökätään toiseen päälle ja sit pultit kiinni. Ja mä löysin netistä jonkun kaavion, niin että millä järjestykselle, mihin momentteihin ne kiristetään ne pultit, niin lyödään niihin sitten. Luotetaan johonkin netisankariin, että on antanut oikeat tietoa, mutta ei mitään. Mennään niin.
tää tulee näin päin. Näyttäisi, että meillä on oikea pahvi ainakin. Homma ok. Meillä on nyt kansi kiinni. Toivotaan, ettei tää vuoden nyt sit vaikka ekalla ajolla, mut kaikki on tehty niin kuin kuuluskin, ainakin uskoisin. Ja mitään ihmeempää tästä ei ainakaan hajonnut heti, niin eikö me mennä tällä toistaiseksi. Sitten kun noi kopot on maalattu, niin sit voidaan siirtyä siihen, että lähdetään kasaamaan tätä jakopäät ja etupuolta. Hyvää iltapäivää. Kello on maanantaina 18.17. Tuli justi duunista, myin tänään yhden Polestari. Ja nyt olisi sitten tarkoitus, kun ollaan vaihtu vapaalle, niin käydä hakee hydraulinostajat siihen mun M104, ne on siellä koneistamalla vielä. Ja sitten käy varmaan postin kautta hakee ton Siive E30, siellä on niinku spoileri siihen. Niin vilkastaan ne ja sitten lähdetään varmaan kasaalle konetta pidemmälle. Siinä voi nyt kasaa sit nokat ja noin paikalle, kun saa ne nostajat sinne paikalle. Täytyy vähän tutustua, mitä se tehdään, koska mulla ei ole harmaan taavistusta taas kerran, mutta ei se mitään. Kyllä mä keksin. Ok, nyt tässä on noin, mitkä pitää nokkii paikallaan järjestyksessä. Nokat ottaa tossa ja sit mulla on täällä numeroitu noin hydraulinostimet, niin täytyy putsaa noin kunnolla. Noin ilmeisesti pitää laittaa jotenkin öljyllä. Ja sit sen jälkeen laitetaan ne tähän paikalle. Mulla on onneksi kuva, mitä nää oli. En mä rehellisesti muista enää, mutta näissä on numerot. Mä vähän muistelen, että se oli jotenkin 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja niin edespäin. Mut katsotaan mistä se alkoi se jono, mitä mä oon ne merkannut. Niin laitetaan samoihin paikkoihin takas. Sitten sen jälkeen nokat paikalle ja sit noin siihen päälle. Noin momenttiin. Sitten päästään taas eteenpäin. Joka aamu paras hetki. Kaupasta kahvia sit duunin. Nyt käydään viemässä tohon mun luottomaalaamoon toi E30 spoikka, minkä mä avasin silloin yksi päivä. Olisiko se ollut pari päivää sitten, olisiko se ollut maanantain tai joskus. Niin viedään se tohon mun luottomaalaamoon nyt ja saa sit duunailla tossa samaan aikaan kun mä oon duunis. Mä en jaksa nyt mitään maalihommia just tähän samaan aikaan niin kun rupee väkertää, niin tehdään pois. Kundeilla tossa vähän rouheempi E30 kuin mulla. Mulla on tässä pieni prokkis. Mä rupean vesipuhaltaan noita koneosia. Meillä on himas tämmönen puhalluskaappi. Tää on Fajan tekeleet tämmönen do it yourself kaappi. Eli täällä on niinku uppopumppu ja se työntää semmosen spiraalin tonne. Mulla näyttää tästä tosta. Rupeaa työntää vettä tolleen pyörteellä. Sitten tuolla on lasikuularaa, että vettä ja sit talvella jäähäriin, niin toi ei jäädy. Sitten on ihan niinku perus hiekkapuhalluskaappi. Mutta tässä on pikku twisti, että tuolta tulee painelmaa toisesta letkusta sisään ja sitten toisesta tulee vettä ja hiekkaa. Ja sitten tosta käännät tavallaan tuommoista kahvasta, niin saat sieltä painetta. Ja sitten tosta tulee niinku kompuralta letku. Ihan pätevä setti, mutta pois toimii vähän paremminkin, mutta semmonen ammattikaappi maksaa niinku luokkaa. Puhutaan varmaan 5 tonnista ja tää maksaa ehkä 200 € tai jotain niinku kokonaisuudessaan. Niin puhalletaan noi osat silleen pikkasen ja koitetaan saada niihin pikkasen karhea pinta. Sitten mä ajattelin, että mä serakoottaan nää molemmat mustaksi. Ja sit päästään laittaa ajoitusta, koska mun pitää laittaa tosta se niinku kampiakselin nollakohta. Niin tehdään nää nyt valmiiksi, niin sit se voi kerran lyödä niinku purkkiin. Ruvetaan huitoa serakoottia pintaa. Täällä on tälleen karkeasti maskeerattu tää. Toi Stefa esimerkiksi suojaa, navataan se sit pois ja laitetaan uusi. Sitten mä vedän loput vaan ylittä. Tohon ei tuu mitään tiivistettä, niin olkoon tolleen. Sitten mä huitasin tästä näitä koneen tavallaan kylkiosia. Mä vedän nää kaikki hihnapyörät uusiksi mustaksi. Mä katsoin justiin snappimuistoista, miltä näytti viime vuonna tähän aikaan, niin oli vähän hulppeamman näköistä kuin tämmönen niinku syksyn puoliväli. Tää on ihan sairasta, mitä tää kääntyy jossain paris viikossa semmoista kunnon Kalifornian kesästä tämmöiseen syksyyn. Loppuviikko on mennyt nyt vähän huonosti. On ollut skidisti kipeänä, mutta sain eilen
kun oli duunis vielä, niin sain Carlabralta ton spoikan tohon E30 tilkastaan. Ok, mä unohdin ottaa tästä pätkän, mä laitoin joku kuva siihen väliin kun tää tuli paketista. Tässä ei ollut värejä päällä, nyt tää on maalattu niinku korin väriin, mikä on kurkattu tosta maalimittarilta toi sävy, että se pitäisi olla oikein. On kyllä ihan smoothin näköinen. Vähän samaa lookia kuin tässä Mersus. Mä halusin tämmösen niinku pienen spoilerin. Mun mielestä toi vaan niinku toimii tän ikäisessä autossa tosi hyvin. Täällä tosiaan, olisiko se ollut keskiviikkon tai torstain tehtiin tätä viimeksi. Tää alkaa nyt näyttää tosi hyvältä. Tässä on nyt vesipuolettu koppa. Sitten tässä on nämä alemmat, niin on serakoutettu kaikki. Niin näyttää ihan uudelle. Sitten tuolla on ajoitus tehty oikein. Se on nyt niinku mitattu, että se on kunnossa. Ja siellä on nokkiin liittyen kaikki ok. Sitten oikeastaan seuraava projekti on, että tonne noi koneen kannakkeet kiinni, että tätä konetta voi nostaa sit sinne paikalleen, sinne auton koriin. Ja sitten tää olisi vähän niinku projektina tehdä tää kuntoon. Niin sitten sen jälkeen voidaan laittaa tuo koppa tuohon päälle, niin sitten tonne ei pääse mitään likaa, kun ruvetaan sovittaa tätä paikalleen sinne koriin. Tässä tulee kuitenkin olla paljon muutoksia, niin mä en varmaan laita tähän kylkeen näitä osia kummallekaan puolelle kiinni. Kaikkia tämmösiä vesipumppuja, hihnapyöriä ja tommosia. Ne on sitten helpompi kasaa jälkikäteen siihen, mutta ne on ehkä vähän tiellä nyt kun ruvetaan tekemään sit kaikkia pakosarjoja ja sovittaa imusarjoja ja sähköä ja tällaista. Niin pidetään ne aluksi tolleen. Seuraavat toteutukset ja tää kone ja sitten spoikka tänne lepään. Ruvetaan tutkimaan niitä ensi viikon aikana lisää. Lähdetään himaan lepäämään, niin mennään kipeys ohitte. Kiitoksia kun katsoitte ja nähdään taas ensi viikolla.